Kun käytät kuvia kokeessa, huomioi seuraava seikka. Haen tässä kouluaiheisia kuvia ja tässä näen kuvan koon. Tässä tapauksessa kuva on 3000, reilut 3000 kuvapistettä ja tässä kuvassa on 500. Ja miten nämä erilaiset kuvat käyttäytyvät Abitti-kokeessa? Aloitan lataamalla kaksi kuvaa. Toinen on 3000 kuvapistettä, toinen 800. Ne ilmestyvät tähän liitteinä. Kopioin tästä HTML-koodin. Muutan tämä kuvatiedoston nimen. Kokeilen ensin isolla kuvalla. Ja esikatselen koetta. Ja näemme, mikä ongelma on. Näin iso kuva ei edes mahdu kuvaruudulle. Kokeilen pienemmällä. Ja sekin on vielä reilun kokoinen. Mitä voit siis tehdä? Voit tähän IMG:n ja SRC:n väliin liittää seuraavat koodit. Leveys 200 ja korkeus 200. Näitä arvoja voit kokeilla omalla kuvatiedostolla. Tämän jälkeen kuva on sopivan kokoinen.